tämä seuraava kappale on semmoinen, mikä mulla oli kunnia esittää tuossa Rautavaara -tribuuttilevyllä. Ja tämähän on tämmöinen ihana aurinkoinen taas vastakohta kaikille äskeiselle. Kulkuri ja Joutsen. Ollaanko me valmiit? Hyvä. Syntynyt mä vainen ja paljon jaloin kierrän maailmaa. Näin kerran unta Joutsen taipahainen, mun antoi hetken kanssaan taivalta. Näin maat ja metsät, järvet, maani armaan, sen kaiken sini taivahalta näin. Ihanampaa en mä koskaan nähdä saatan. Ja laulun tämän lauloi mulle tuuli. On kaikkein kaunein aina oma maa. Niin moni muuta paremmaksi luuli. Mut pettymyksen itsellensä saa. Ei missään taivas sinisemmin loista. Ei missään hanki hohda kirkkaammin. Tämä painaa sydämes, niin on taivas aina sees. Ja sun taipaleeltas murhe kauas kaipuu. Kiitos kamalasti kaikille ja nauttikaa tästä hyvästä musiikista, mitä tänään kuulette täällä. Kiitos.